Nyt lähdet. Joo, hyvä, niin todella hyvä. Hyvä. Pelkkä väkimmäinen. Pelkkä väkimmäinen. Koukku. Alas. 2 kertaa. 1 kerta. 2 kertaa. Pelkkä blokki. Se pois. Yes. Hyvä. Huomaa, että nyt osuu. Hyvä. Blokki ja vanpat. Koukku. Alas. 2 kertaa. 1. Sitten 1, 1 ja 1. 1, 1, 1. Hyvä. 1, 2. Sitten 1, 2 ja etusivuun koukku. Hyvä. Uudestaan. Hyvä. Uudestaan. Takimainen. Takimainen. Liikku. Alas. Hyvä. 1, 2. Koukku oikealta. Just. Sit kun on paikka, niin se koukku sivuolella. Yes, sitten blokki. Vielä ei saa. Liiku pois ja alas. Yes. Joo, se on siinä homma. Kertomakin kameralla. Etu takaa. Etu takaa. Hyvä uudestaan. Sitten tehdään takimainen uppari sivukoukku sulla. Takimainen uppari. Mä en pääse sinne. Joo, uudestaan. Jes, lyövän tempoon lisää. Just. Jes. Sitten se ylöspäin. Uudestaan. Jes. Saa tulla vähän. Uudestaan. Okei. 1, 2. Sitten se 1, 2, 2 ja 3. Hyvä, uudestaan. Yes. Kiertää vielä. Yksi on nostamassa. Yes, blokki. Blokki ja one punch. Blokki ja one punch. Blokki ja one punch. Vittu! Alas. Liiku. Liiku pois. 1, 2. 1, 2. Hyvä. 1, 2. 1, 2. Alas. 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 Sivukoukku. Alas. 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 Sivukoukku. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Oi saatana, nyt loppuu vähän puvereita ihan viimeistä. Siitä me koukku. Alas. 2 kertaa. Sitten liiku pois ja alas. Hyvä. Suora. Hyvä. Koukku. Suora. Alas. Alas. Sitten blokkeja. Sitten otat blokkia one punch. Toiselle puolelle. Hyvä. 1, 2. 1, 2. 1, 2 ja koukku. 1, 2 koukku. Liiku pois. Alas. Hyvä.